No niin, terve vaan kaikille. Terve vaan. Meillä olisi tässä tämän päivän aiheena, niin ensinnäkin meillä on vierailema tähtenä pikkuveli Tomppa taas. Tomppa on muutamalla videolla esiintynytkin aikaisemmin. Ja mikäs meillä Tomppa on tämän päivän aiheena? Aiheena olisi tämmönen haukikisa, ystävällismielinen, että lähdetään kokeilemaan tuohon ensinnäkin varmaan jerkillä kokeillaan, mutta sitten jos ei sillä, niin sitten kokeillaan lipalla ja mitä nyt heitelläänkään. Että ehkä uistimella. Uistimella joo kyllä, että tarkoitus olisi isoin hauki saada tästä kuulemma semmoisia kunnon alligaattoreita on, niin joo, pitää sitä tästä löytyä. Sama järvi, missä oltiin silloin siinä luonnonmunan haasteessa ja se ihan hyvä hauki saatiinkin, niin tässä ollaan ja muutama tunti uistellaan, heitellään ja sen jälkeen pidetään pikku ruokatauko ja jatketaan kissaa vielä jonkun aikaa. Ja kummallakaan meillähän ei ollut puntaria, niin me päädyttiin sitten tätä kalojen yhteismitta voittaa ja suurin kalaa sitten palakitaan kanssa. Mutta kanootilla ollaan liikenteessä, että samaa venekuntaa edustetaan, mutta kilpaillaan vastakkain. Ja eikä siinä meillä kato kanootti pakattu, niin lähdetään tuonne vesille päin. Mutta tervetuloa vaan videoon mukaan ja toivotellaan kummallekin kireitä siimoja, että ystävällisessä henkisessä kilpailussa näin, niin kyllä. Ei muuta kuin paras mies voittaa. Kyllä. Jaha, Tomppa aloitteli jo heittelemään ja me ostin kokkeeksi tämmösen, näitä ne paljon kehuu näitä, mikä pintupee tämä nyt onkaan, tämmönen karvaelukka, niin pitäisi olla erityisesti kylmään vetteen ja hitaasti uitella ja saapi ruovikosta pyytää, niin lähdetään kokeilemaan, minkälaisen äijäyksen tämä antaa. Ei ole mitään kokemusta tämmöisestä ja ei oikein kerennyt investoimaan. Tämä mä kerkesin ostaa tähän kissaa varten, mutta mulla on 25 rammanen vapaa ja 40 rammaa painaa tuo uistin, mutta mä uskon, että se siinä ongelmia aiheuttaa. Tuommoinen karvepirtikki se on. Tämmönen se vaan nytkytettää. Pitää kyllä tätä sieltä pienempää jerkkiä. Kyllä se tuohon ottaisi johonkin sitten. Kyllä tähän ottaisi johonkin. Siellä se on. Onko Tompala hauki? On. No niin, Tompala ensimmäinen hauki. Ei ole ihan pieni. On tämä aika pieni. Onkohan tämä levääkin? Kyllä se pistää hanttiin, että ei mikään mahoton. Aika laiska on tämä hauki. Onko tämä lahna kyleistä? Vähän elää siellä. No onhan tämä aivan hyvä. Tuohan tänne sinne. Saavutaan kyllä. Mieltä ensimmäinen. No niin, se Tomppa aloitti ensimmäisellä hauvalla. Näin on. Kyllä, ei mikään ihan pieniä. Täällähän ne lymyy. Thank you.
aikanahan vielä tällä karvalörskällä. Vielä ei ole tullut mitään tällä, mutta myyntipuhket oli niin kovat, niin annetaan mahdollisuus. Joo, ei se oo tuota... Miehellä ei tule nytten kalaa, niin pidetään puoli aika, nyt lähdetään tuonne autolle takaisin ja pidetään huoltokatkos, siinä paistellaan makkarat ja keitellään saikat ja tuota kehitellään uusia suunnitelmia, niin pitää käyttää tuo aika hyväkseen, niin uistatellaan tuo takaisinmenomatka ja laitellaan tuota Magnum Rapalaa vettoon. Jos sillä saisimme tasoitus tai kavennushauen. Tomppa johtaa 2-1, niin tää ei meikäläisen osalta vielä hirmu hyvältä näytä tämä kilpailu. Ja minä tiesin, että Tomppa on vaikea vastus. Se on aina ollut meidän suvun semmonen kalamies, niin... Mutta haaste pitää ainoastaan vastaan, kun se tarjottaa. Vaan tästä heinikolta selvitään, niin laitellaan sitten viehettä vetoon ja katsotaan kavennusta. Joo, tässä on nyt jännä tilanne, että Tompan jerkki on meikäläisen munissa kiinni ja mulla on taas hauki kiinni ja... On pikkusen isompi, mitä nuo Tompa provokaattorit, niin... Katsotaanpa. Oi sieltä ja... Tää on hyvä hauki. Ihan vankka. Vankka hauki. 2-1 on tilanne ja meikäläinen iso kala kisassa kiinni.
No, mikä se on tuopa viilikset kisessä haastaa? Siinähän se hauki on ihan hyvällä syönnillä vaikka tuo... Mutta tuo tuuli vähän hankaloittaa tuota kisaamista. Tuo ankkuri ei ole, ei, tuo kanootti ei ole mikään kaikista vakkain tuossa tuommoisella tuulella. Mutta saatiin, löydettiin tuolta rannasta tuommoinen kivi, mistä tehtiin sitten ankkuri. Niin saatiin se pysymään aika hyvin paikallaan sitten se kanootti. Ja kyllähän se sitten onnistui. Joo, pikkusen meillä piti virityksiä tehdä käydä rannassa. Rannassa ehtimässä nuo... Tuo kivi, että saatiin ankkuri tehtyä, että nyt tässä vielä kaffet tai teet juua ja makkarat paistellaan ja otetaan sitten pikkuhetki tuossa vielä heittelyä, että katsotaan, jos sieltä vielä joku hauki saataisi. Semmoinen pikkuinen makkararitinä tähän lasille. No joo, Tomppa siinä asettaa meillä nyt ankkuria. No niin, ja ei muuta kuin puistattelemaan. Vaihdetaan nuo vetovälineet pois. Ja... Otetaan täältä joka koukusta kiinni tietysti. Niin tuossa Kuusamon uistimen siinä tehtaan myymälässä kuukausi takaperin ja sieltä matkaan tarttu tuota näitä kakkoslaatuisia, niin ihan tämä valakea rohvessori, niin tämä on ollut kyllä hyvä tämmöisellä tummilla vesillä, että kevät aikaa on tullut kyllä hyvästikin haukia, niin katsotaan toimiiko tämä samaa aikaa syksylläkin sitten. Taas tässä on muutama paikka perattu läpi ja kalan syönti on loppunut käytännössä kokonaan, että ei minkäännäköistä tärppiä eikä nykyä kummallakaan ja on kyllä mätetty uistinrasiat läpi melko lailla. Tuuli on koventunut kanssa melko lailla, että varmaan nämä keliolosuhteet vai onko sitten semmoinen aika päivästä, että ei ole vaan näläkä, niin varmaan ruvetaan kohtapuolin tässä siirtymään takaisin tuonne rantaan päin ja otetaan viralliset mittaukset, todetaan voittaja ja lähettää potuun keittoon. Jaha, rannassa ollaan ja
virallisten mittaustulosten aika. Tuota, ensin tämä minun hauki. Tuommoinen jörmylä, niin sillä on vittuta pyrstöstä nokkaan, niin 70 senttiä. 70 senttiä ja tompahauvet oli sitten 54 ja 53, niin tomppa sai 1,7 senttiä haukia. Elikkä tomppa voitti tämän kokonaiskilpailun ja minä olen sitten suurin kala voittaja, niin pakataan vermeet ja otetaan sitten palkintojen jako. No joo, siinä oli meidän hauenkalastuskilpailu ja minun lopputulos oli 70 senttiä yhdellä hauvella suurimman kalan voitin ja siitä nyt ei tullut palakintoa, kun ei kerätty kahta palakintoa hankkia, mutta ihan tyytyväinen lopputulokseen ja tomppahan tämän voitti sitten saalla 7 sentillä. Annetaan aplodit hänelle ja onnittelut vaan reilusta kilpailusta. Niin palakinnoksi meillä on tämmöistä vissotti, eli tämmöistä kalastusjuomaa, niin ei tule yskä eikä kurkku kipiäksi, niin tästäpä näin, niin kiitos. Pääsee viikonlopun viettoon sitten. Kyllä, haukipipossa oli näköjään joku taika, että kai se vähän onnea tuotti sitten. Niin. Näköjään, että ihan ei sillä ole tyytyväisiä olla kalan tulloa, että kyllä niin kuin odotettiin pikkusen enempää, mutta eihän sieltä koskaan se enempää saa kuin mitä sieltä annetaan, että näinpä. Sen mukaan sitä aina mennään ja kuitenkin nyt on aloitettu nämä, niin otetaan joku toinen kalakilpailu tässä jossain vaiheessa. Kyllä. Mutta eipä siinä. Kiitoksia, kun olitte Völjyssä ja seuraavaan kertaan.